Laulaja Tarja Turunen kertoo oman tarinansa Laulun virta veressäni -kirjassa, joka ilmestyy tänään. Hyvää huomenta, Tarja. Tervetuloa Uutisaamuun. No voi, hyvää huomenta ja kiitos. Tässä se kirja nyt on. Uuni tuoreena. Tuoksuu ja Niin. painos tuoksuu. Kyllä. Ja näit ensimmäistä kertaa suomalaisen tai suomenkielisen painoksen tänään. Ihan tuossa muutama minuutti sitten. Kyllä, Niin. Kyllä. No kerro, että millaista tätä kirjaa oli tehdä? Hyvin mielenkiintoinen prosessi. Oikeasti oli se pitkä prosessi, mutta ei nyt tietenkään vuosia, mutta tämän covidin aikana, pandemian aikana tehty, kirjoitettu kirja, koottu kirja. Sitä oli hyvin mielenkiintoinen tehdä, koska se auttoi mua muistamaan paljon asioita mun menneisyydestä, mun itse asiassa ihan lapsuudesta asti. Ja kuvia on tosi paljon. Kirjassa on kuvia niin kuin yli 300 muistaakseni ja se oli ihana prosessi kerta kaikkiaan, että niin kuin, jos en päässyt keikoille nyt näinä viime vuosien, sanotaan jo vuosissa puhutaan, että viime vuosien aikana en ole hirveästi päässyt konsertoimaan, mikä oli taas mun sitä elämää, ihan jokapäiväistä elämää, rutiinoitunutta elämää, niin kirjan kirjoittaminen oli taas jotain aivan toista. Ja se oli jännittävää. Ja nyt ihan oikeasti jännittää todella paljon, että tollainen on niinku tullut tehtyä, että nyt se tulee julki tänään. Tänään. Hui. No, millaista oli palata niihin muistoihin? Koska tuolla on ihan lapsuudesta asti tähän päivään. Niin, koska mä aina sanon, että mulla on ihan hirveän huono muisti. Ja mulla on jotenkin lyhyen muistin menetys oikeasti. Kärsin siitä, että jos joku kysyy, että missä sä olit 2 viikkoa sitten, niin pitää oikeasti miettiä pitkäänkin, että mitä sitä uskaltaa vastata, mutta se oli ihanaa. Että se antoi ymmärtämään mulle itselleni, että mulla on ollut tosi rikas elämä. Ja niin, mä oon oikeasti elänyt tätä elämää. Ja se on hienoa, että se on ihan niin kuin ne äidin opit lapsuudesta, niin ne on jotenkin kolahtanut omalla kohdalla. Niin kuin ne on tulleet kohdalle ja mä oon oikeasti halunnut elää elämää. Ja mulla on totta kai ollut etuoikeus tehdä musiikkia, jota mä rakastan. Kuinka moni ihminen tässä elämässä kuitenkaan pystyy tekemään työtä, jota rakastaa. Me ollaan yksilöitä, muusikot, artistit, taiteilijat. Kyllä. Palaat kirjassa dramaattiseen hetkeen, kun sait aivoinfarktin 3 vuotta sitten. Eli heräsit yöunilta, aloitit normaalit aamurutiinit tyttäresi kanssa ja kaikki ei ollut ihan kunnossa. Et kerro, mitä silloin tapahtui? Kyllä, Naomi oli vielä, Naomi on nyt 9, niin oli 6-vuotias ja siinä vaiheessa vielä tapasin tehdä hänelle lämmintä maitoa, lämmitin aamulla maitoa kupillisen ja se kuppi tipahti lattialle ja en ymmärtänyt sitä, en ymmärtänyt yhtään. Jäin vaan tuijottamaan sitä kuppia ja se meni sirpaleiksi lattialle. Ja mun aviomies heräsi siihen kolahdukseen ja säikähti ja kutsui mua, että Tarja, ja mä en pystynyt vastaamaan hänelle. Ja hän juoksi sieltä makuuhuoneesta katsomaan, mikä tilanne on. Hän näki muut siinä tilanteessa, että mulla oli kasvot valahtanut ja mun puheesta ei saanut mitään selvää. Hän tiesi siinä hetkessä, että mistä on kyse. Itse sitä en ymmärtänyt tietenkään, mutta... Niin, onneksi aviomies oli siinä lähellä, Kyllä. koska sitten menit sairaalaan, Kyllä. vietit siellä 3 päivää. Ja mitä kaikkea tutkimuksia siellä tehtiin ja millaisia ajatuksia kävit siellä läpi? No olihan se vähän pelonsekavat, eikä vähänkään, aika todella pelonsekavat ajatukset mielessä, että miten todellinen tilanne siinä oli, että hilkulla olin menettää lauluääneni kaiken terveyteni oikeasti, että kyllähän siinä käy niin kuin tosi paljon kierroksilla, kun se osuu kohdalle tämmöinen asia. Ja varsinkin mulla, koska mä oon aina pitänyt itsestäni tosi paljon huolta, hyvää huolta, kuntoillut, syönyt hyvin. Toki nukkuminen on kyllä ollut vähän heikommilla osastolla, koska kiertueelämässä siitä olen kyllä kärsinyt. Ja myönnän kyllä, että siinä vaiheessa elämässä oli mulla tosi paljon stressiä, työstressiä. Niin se oli sellainen, että mä nukuin huonosti ja vähän niitä asioita tuli mietittyä. Niin kuin sängyssä pyörin ja mietin niitä omien ongelmieni kanssa. Mutta ne oli mun ongelmia. Mä olin kasannut ne itselleni. Ihan vain pelkästään, että mä en ollut pystynyt olemaan pomo mun työryhmälle. Että mulla on yhtä sellainen luonne, mä en ole yhtä pomottaja. Ja mun oli opeteltava olla pomo
ensimmäistä kertaa elämässään. Ja se oli iso askel johonkin uuteen, tuntemattomaan. Niin kuin sanoit äsken, tuossa oli täysin terve, pidit Kyllä. itsestäsi hyvää huolta. Kyllä. Niin millaisia oireita sulla oli ennen kuin sait tämän aivoinfarktin? Se oli se väsymys vain. Se oli se väsymys. Oliko se useamman päivän vai? Kyllä se oli. Oli se niin, että oikeasti ihmiset, sanon tässä ihan suoraan, että kyllä nukkuminen on A ja O. Lepo on A ja O. Ja kyllä mä ihan tiedän, että se meni semmoisen stressin. Stressikin voi olla tappavaa oikeasti, pelottavaa. Että jos ihminen ajautuu sellaisen stressin kuplaan, joska ei niin kuin löydä sieltä pois, niin on apua olemassa tilanteeseen. Mäkin hain sitä apua myöhemmässä vaiheessa kyllä. Ja luojan kiitos, selvisin tilanteesta ilman, että mulle olisi jäänyt mitään haittoja tai että huomaisin jotakin muutoksia omassa minässä tänä päivänä. Niitä nyt ei ole onneksi. Mutta selvisikö koskaan ihan täysin, että mistä tämä aivoinfarkti johtui? Ei. Tutkimuksia mulle tehtiin paljon. Mä olin yksityisessä sairaalassa Espanjassa ja tehtiin kaikki, mitä oli tehtävissä. Mutta toki olihan se tilanne oli stressaava muutenkin, koska mä olin vaan siellä sen 3 päivää sairaalassa ja kirjoitin itteni ulos sairaalasta ilman, että lääkärit olisivat antaneet lupaa, koska mulla oli 22 konsertin kiertue tulossa ja mun oli lähettävä kiertueelle. Eikä kukaan tuossa vaiheessa sanonut, nyt Tarja, nyt vähän himmaa. Ei, mutta tiedätkö, heillekin sitä sanon, että jos mä jätän sen kiertueen tekemättä, niin tämä stressi tappaa mut tähän. Että kyllä niin kun, mulla on niin iso työryhmä ja monen ihmisen elämä ja talous ja kannateltavana, niin ei se oli ihan mahdoton tehty. Ja tunsin olevani voimissani siinä vaiheessa jo. Tunsin olevani, että ei tässä mitään, että jatketaan vaan. mutta niin. Täytyy myöntää, että viimeinen konsertti oli Bulgariassa ja Sofiassa ja sen konsertin viimeinen kappale, kun pärähti käyntiin, niin mua alkoi itkettää. Olin onnellinen siitä, että olen elossa ja pääsen kotiin perheeni luo. Te asutte Espanjassa nykyään, olette muutaman vuoden asunut siellä. Millaista elämää te vietätte Espanjassa perheen kanssa? Meillä on ihana koti. Me ollaan rakennutettiin talo sinne ja meillä on hyvin rauhallinen ympäristö, sitä rauhaa me lähdettiin myöskin hakemaan, etsimään. Kauan aikaa asuttiin Buenos Airesissa, miljoonakaupungissa kaaoksen keskellä. Niin se rauha löytyi tuolta Marbellasta, Espanjasta ja siellä on ihana meri on lähellä ja vuoristo on lähellä ja se Andalusian kauneus, luonnon kauneus meitä ennen kaikkea niin kuin lämmittää meidän sydäntä ja me tykätään olla siellä kyllä. No nyt oot täällä Suomessa. Mitä kaikkea täällä tapahtuu? No, tänään julkaistaan kirja. Kyllä. Tänään julkaistaan kirja ja sitten mä juoksen tuolla tukkaputkella haastatteluja tekemässä koko tämän päivän ja huomisen. Ja huomenna on kirjamessut, että tervetuloa kirjamessuille kaikki ihmiset sinne. Siellä tapaatte minut ja siellä on kaikkea muitakin ihania ihmisiä, kirjailijoita ja juttuja. Esiinnytkö siellä? En esiinny. Ihan vaan pelkästään näytän naamaani ja kirjoitan kirjoja. No ehkä siellä on haastattelu. Joo. Mutta niin. Nyt vaan oikein ihanaa päivää. Tämmöistä jännittävää päivää sinulle. Kiitoksia. Ja kiitos, kun tulit meidän vieraaksi tänne Uutisaamuun. Hyvää päivää kaikille. Kiitos. Kiitos.